Morjesta, se on Matti taas Tarkkaampujan kanavalta ja tänään ollaan täällä 100 metrin kivääriradalla Muukossa ja tarkoituksena on vähän testata tai sanotaanko osoittaa tuon MR308A3 tarkkuuspotentiaalia, sitten kerätä vähän tietoa ampumatarvikkeen ja tuon aseen käyttäytymisestä tässä noin 12 asteen pakkasessa ja myöskin no, vähän arvioida tuota optiikkaa ja sen sellaista. Toivottavasti kuva näkyy. Tämä on pikkusen hämärä tämä ampumakatos, mutta muuten olosuhteet kuvaamiselle mainiot. Ihan ennen kuin aloitetaan ampumaan, mä esittelen vähän tätä setupia. Elikkäs meillä on tässä MR308, sellaisena kuin se kutakuinkin toimitetaan, eli toimitetaan 10 patruunan lippaan kanssa niille, kenellä ei ole ervalupia, ja sitten mukaan tulee 20 patruunan lipasta niille, kellä ervaluvat löytyy. Mukana tulee myöskin vähän ohjekirjaa ja ennen kaikkea tuolle optiikalle. Lisäksi tulee tuo asekohtainen ampumapäiväkirja, johon palataan myöhemmin, kun ruvetaan ampumaan laukauksia. Tänään käytettävänä ampumatarvikkeena meillä erinomainen 308-10-85, eli 167-graaninen Skenar tarkkuuspatruuna. Suurin piirtein parasta, mitä tälle vehkeelle voi syöttää. Sitten edetään vasemmalle. Niin löytyy tuosta toi tähystyskaukoputki, Zeiss Diascope nimeltään, ja siitä kun kurkataan sisään, niin ehkä nähdään maalitaulu. No, palataan siihen myöhemmin. Maalitauluna joka tapauksessa 100 metrin päässä oleva spollitaulu. Noin, jossa A4, jossa kiinnitettynä piirrettynä A4:lle muutama salmiakki. Sitten meiltä löytyy toi killan Labradar lähtönopeustutka. Sillä saadaan se metrin tarkkuudella selvitettyä, mikä lähtönopeus luodeilla on piipusta lähtiessä. Ja sitten vähän ampumapussia sekä aktiivikuulon suojausta tietysti. Ja tässä tämä on meikäläisen ampumarata-laukku. Katsotaan huvikseen, mitä sekin sisältää. Kanteen mä oon liimannut lämpömittarin, jotta pystyn paikan päällä aina tarkastamaan lämmön, vallitsevan lämpötilan. Se vielä palailee pikkusen tuosta auton takakontissa olostaan, mutta lähestyy sitä noin 12 astetta, mitä täällä ainakin säätiedotteen mukaan pitäisi olla. Sitten multa löytyy laukusta nitoja, vähän kyniä, mittanauhaa, timeria ja sen virtalähdettä. Erinomainen SED 7-tonninen, vähän sprayliimaa, paikkatarroja, kyniä, mitään niittejä ja yleistyökalu, jolle kuinka ollakaan löytyy aina tarvetta ampumaradalla ollessa. Ja sitten tuo shooting crowni, silloin kun mulla ei ole käytettävissä labradaria, niin shooting crowni ajaa melkein saman asian. Siinä on pikkusen enemmän ehkä virhettä ja sanotaanko prosentin puolentoista luokkaa, mutta samoille kinkamapiireille päästään. Hyvä. Siinä suurin piirtein se meikäläisen setup, jolla tänään ammutaan. Ja ennen kuin aloitetaan varsinainen ruudin polttaminen, mennään tuohon asekohtaisen ampumapäiväkirjaan. Se on käytännössä tämän aseen oma logi, johon
kirjataan ja kerätään kaikki havainnot aina, sanotaanko, kontrolloiduissa olosuhteissa ammutuista laukauksista. Siihen on kirjattu aseen tietoja ja tähtäin kaukoputkin tietoja. Ristikon osalta en ole vielä täyttänyt, mutta siihen voidaan palata tuossa myöhemmin. Nyt kuitenkin kirjataan nämä vallitsevat olosuhteet seuraavaan vapaaseen ruudukkoon tai taulukkoon. Ollaan jos pakkasessa tämä toimii, muukko. Päivämäärä on niinkin paljon kuin 19 ja 02 21. Noin. Ja kellon aika siinä 11:00. Lämpötila on -12. Korkeus taitaa olla pari sataa metriä. Ilman paine. Se pitää tarkastaa vielä tuolta internetskistä tai omasta mittarista, mutta en kirjaa sitä tähän nyt. Tarvike on OTM-skenar 1085 ja pakkauserääkin löytyy varmaan täältä. Lot 224R. Hyvä. Se, miten homma nyt jatkuu, on, että ladataan ase, kytketään päälle Labrador ja ryhdytään ampuilemaan. Ja ammun ensimmäiseksi 5 laukauksen kasan, josta otetaan sekä lähtönopeudet ylös, sekä sitten käydään katsomassa tauluilla, että minkälaista kasaa saatiin aikaiseksi. Laitetaan kuulot ja... Noin. Ammutaan. Tuli seis. Ja katsotaan taas, mitä tuohon kirjataan. Alariville huomioihin kirjasin lähtönopeudet, mitä mittasin Labradorille tai tuolla tutkalla. Ja kirjataan ammuttujen laukauksien etäisyydet. Tasan 100. No. Annetaanpa kynä. Onneksi aina varakynä mukana. Koro 0 kaikissa. Ja sivukin 0, koska ollaan peruskohdistus etäisyydellä. Tuuli vaikutti olevan 0. On aika tyyntä. Ja havainto tuosta tähtäimenä olleesta tai tähtäyspisteenä olevasta salmiakista on se, että osumatta kaikki aika lailla tuossa vähän oikea voittoisia. Käydään katsomassa tämän jälkeen tuolla mittanauhan kanssa tuolla taululla.
No niin, nyt tultiin tauluille. Ja toden totta, iskemä on vähän oikea voittonen. Reunasta reunaan. Koko on suurin piirtein 4 senttiä, 40 milliä, mutta iskemän keskeltä toisen keskelle täpärästi. No, 31 milliä suurin piirtein. Eli karvan verran yli kulma minuutti. No, iskemän keskeispiste on vähän tuossa oikealla pari senttiä, niin tehdään vähän siivuusiirtoa tuolla aseen päässä. No niin, sitten voidaankin tutustua vähän tähän optiikkaan, eli kyseessähän on Vortex Viper PST 3-15 kertaa 44. Ja suurin piirtein nykyään semmoisen about tonnin hintainen putki, ja tämä on kiinnitetty Spurin QDP 3616 pikakiinnitys jalalle, joka on pikkusen tämmöinen cantilever tyyppinen. Kiväärikaukoputkessa päällä on tietysti korkeussäädin, jonka, jos ei itse asiassa ole minkäännäköistä zero-stoppia, se pyörii kumpaankin suuntaan, ja se on 0,1 milliradianin säädöillä. Sitten sivulla on tietysti sivusäätö, ja siinäkin säädöt 0,1 milliradiaania. Toisin kuin eurooppalaisissa kiväärikaukoputkissa, niin nämä kääntyy päinvastaisiin suuntiin, eli oikealle kääntyy vastapäivään ja vasemmalle kääntyy myötäpäivään. Sama täällä korokiertimessä. Ylös kääntyy vastapäivään ja alas myötäpäivään. Eurooppalaisissa kiertimissä tai kiväärikaukoputkissa suunnat on päinvastaiset. Sitten meiltä löytyy tästä sivulta sekä parallaksisäätö, eli etäisyyden kohdistus, näkymän kohdistus, ja lisäksi tämä putki on myöskin valaistu, eli valaisun säädin löytyy tuosta. Ja putken sisällä, katsotaanpa saadaanko näkymä aikaiseksi. Aina haastavaa. Putken sisältä löytyy tämmönen EBR2C asteikko, tai ristikko, jossa on siis sangen perinteinen tämmönen viivoilla tehty mildot ristikko, hiusristikko, ja sitten siitä sen alta, origon alapuolelta löytyy levenevät milliradiaanipisteet, jotka helpottaa tuulen määrittämistä tai tuuliennakon ottamista, sekä sitten pystytään ampumaan myöskin eri etäisyyksillä käyttämällä pelkkää ristikkoa. Ja sitä tarkoitusta varten olen laatinut tuohon linssin suojukseen tuommoisen kiekon, jossa on eri etäisyyksille merkitty tähtäyspisteet, ja kahdelle eri tuulen nopeudelle löytyy sitten nuo tuulikaaret. Mutta seuraavaksi kohdistetaan, eli havaittiin, että tuolla tauluilla iskemättä höymä oikealla, niin se oli 2 senttiä oikealla, niin halutaan, että mennään pari naksua vasempaan, ja niinhän se itse asiassa jäi äskeisen manipulaation jäljiltä. Hyvä, ammutaan uusi sarja. Ammutaan.
pakko lisäis. No niin, ja taas ollaan tauluilla ja voidaan todeta, että mystisesti, kun ollaan siirrytty tähtäintä noin 2 senttiä vasempaan, niin ollaankin päädytty noin 4 senttiä vasempaan. No, tälle kaikille varmaan löytyy selitys, mutta palataan siihen myöhemmin. Vähän sen on kasan koko avautunut, eli nyt ollaan semmoisessa suurin piirtein 3.8 senttimetrissä, 37-38 millimetriä iskemän keskipisteestä toiseen, ja ulkoreunat on jopa 42 millimetriä. Eli vähän sen pientä avautumista tapahtunut. Nyt mitä seuraavaksi suunnittelen tekeväni on, palaan yhden napsun takaisinpäin oikealle ja katsotaan kolmannen kerran, että missä se iskemät luuraa. Tämän kasan perusteella voisi jopa pudottaa yhden napsun, yhden tai jopa 2 napsua alas, mutta jätän sen tekemättä. Nämä on tavallaan henkimaailman juttuja välillä, miksi kasa saattaa hieman vaellella. Voi johtua tähtäysvirheestäkin, mutta katsotaan seuraava kasa vielä. No niin, sitten ammutaan 3. 5 laukauksen sarja. Ja selvisi muuten, minkä takia iskemät oli vähän vasemmalla. No, niinkin henkimaailman juttu kuin, että laitoin yhden napsun liikaa vasempaan. Virhe korjattu. Sattuuhan näin. Ammutaan! Tuli seis. Tässä on muuten yksi juttu, jonka haluan tehdä näkemään. Se, että tuolla atlaksella on taipumus kääntyä jostain syystä aina vähän poikittain. Eli tuohon suuntaan, ampumasuuntaan nähden poikittain. Pitemmän päälle välillä käy ehkä rasittamaan. Mennään tauluille. No niin, ollaan haettu alitaulut pois, tämä taulu pois, ja katsotaan vielä tässä katoksessa, että miten me täältä halutaan päiväkirjaan kirjata. Kaiken kaikkiaan niin meitä kiinnostaa, että kuinka hyvin me ollaan päästy lähelle tätä tähtäyspistettä. Ja se ollaan tai kirjaan, että ensimmäiset 2 sarjaa oltiin oikealla tasalla iskemäkeskeispiste, mutta noin 2 senttimetriä syrjässä. Eli tänne iskemä
kohtaan, niin laitetaan plus 2 senttimetriä, plus 2 jokaiseen kohtaan. Suurempi, no keskivaihtoehtona olisi kirjoitanut laukauskohtaisesti, mutta niin tarkasti tässä ei mielestäni järkeä, koska ei pystytä määrittämään, mikä laukaus oli mikäkin. Käytetään iskemäkeskeistä pistettä. Tokalla sarjalla oltiin tosiaan sitten puolestaan semmoinen, no saman verran, 2 senttiä suurin piirtein oikealla. Ehkä jos ajatellaan, että toi on kärpänen, niin silloin iskemäkeskeispiste olisi tuossa ja näin ollen 1 senttimetrin syrjässä. Eli vasemmalla miinus 1 senttimetri ja noin. Ja korkeuden osalta ollaan plus 2 senttiä. Kirjaan se plus 2 tonne. Hyvä. Sitten tähän viimeiselle sarjalle ammuin sivun korjauksena miinus 0,2. Se ei vielä ihan korjannut iskemäkeskeispistettä tuohon keskelle, mutta sanotaan näin, että minun tarkoituksiini ja tuon aseen tarkoituksiini niin täysin riittävä kohdistus, eli iskemäkeskeispiste on suurin piirtein tuossa noin. Se, että onko se 0,5 senttiä suurin piirtein syrjässä, niin ei haittaa. Tällä ammutaan 500-600 metriin maksimissaan lähtökohtaisesti ja se tarkkuus niin tarkoittaa näin ollen sillä matkalla noin 5 senttiä. 5 senttiä ja se ei järin paljon sitten pleitistä mene ohi sen takia. Ja tuohon näin ollen kirjaan, että sivu on -1, -1, -1, noin, ja koro on 0. Ja näin ollen voidaan tehdä niin, että 0,2 nollataan tuohon sivukiertimään. Kiertimien nollaus näillä Vortexin paremmilla kaukoputkilla tapahtuu kuusiokolon avaimella, jotka on muuten tuumakokoisia. Tapahtuu siten, että täällä löytyy 3 kappaletta ruuveja, jotka voidaan löysätä. Tai jotka löysätään. Noin. Siirretään nollamerkin kohdalle ja sen jälkeen kiristetään. Helppoa ja kivaa. No ja sitten testataan, että naksut tuntuu. Entä mitä mieltä tästä MR308 ollaan? No, aloittain tuolta etupäästä. Liekin sammutin ajaa ihan perustoimintonsa. En pimeässä ampunut sillä, mutta ei ainakaan päiväsaikaan ja noilla videoilla, niin ei kovin kummasta suurta välähdystä näy. Piippu on polygonaali rihlattu ja monikäyttöinen useimmille 308 ampumatarvikkeille ja selkeästikin hyvälaatuinen tuote, eikä siitä oikeastaan sen enempää. Positiivista on toi kaasumäntä, joka ei heikennä aseen tarkkuutta ja se on vieläpä automaattisesti säätyvä niin, että aseen kanssa voidaan käyttää vaimenninta ilman sen kummempia murheita, esimerkiksi kaasun koneistoon ohjautumisesta tai toimintahäiriöistä. Kiskossa arvostaisin M-lock-kiinnityksiä.
HK:n omat Kimod-tyyppiset kiinnikkeet, niin jälleen sitoo meidät sitten käyttämään HK:n omia lisävarusteita, ja se tietysti maksaa rahaa ja harmittaa. Hivenen on hämilläni siitä, minkä takia tässä nämä kiskon kiinnitys tai kiskon etukäden sijaan kiinnitysruuvit on näin ulkonäviä suhteessa tähän muuten aika suhteellisen sliikkiin ja virtaviivaiseen rakenteeseen. Toki ne on varmaan edellytä erikoisavaimia, saadaan auki jollain puukon kärjellä tai muuta vastaavaa, mutta sitten taas niin en näe tuolla käden sijalle kovin suuria irrottamistarpeita, erityisesti kun tuo kaasumäntäkin, niin ei tarvii kovin säännöllistä huolta, joten uskoisin, että voisi ihan hyvin olla kuusiokolla avaimella avattavissa ja upotettu tuonne käden suojuksen sisään paremmin. Muovinen hiekkaläppä hivenen huolestuttaa kestävyydeltään, mutta eihän tätä nyt ole tarkoitus nakella tuolla maita ja mantuja ja kaivella tällä hiekkaa, niin kenties tuo muovinen osa kuitenkin pysyy paikallaan. Hallintalaitteet aseessa on vallan mainiot verrattuna useampiin AR-15 AR-10-tyyppisiin aseisiin. Erityisesti tuo aseen oikealla puolella oleva luistinvapautin salpa on erinomaista plussaa. Samoin toiselta puolelta löytyvä lippaanvapautin salpa, jota varmasti vasenkätiset ampujat osaa arvostaa. Lippaat sinänsä hyvinkin varmatoimisia. Ihan mukava idea, että näistä näkee läpi, montako patruunaa lippaissa on, mutta on todella kiusallista tai harmillista, ainakin on lompakon kannalta, että ensinnäkin ase käyttää pelkästään HK:n omia lippaita, ja näin on nimittäin mitenkään erityisen halpoja, voitte uskoa. Ja ongelmallista myös on se, että ne on kooltaan isompia kuin mitä standardi AR10 SR25 tyyppiset lippaat, eli näihin et saa käymään mitään Magpullin tai muun kaupallisen toimijan lippaita, vaan oot naimisissa HK:n lippaiden kanssa, jotka kuitenkin on hyviä tietysti, mutta esimerkiksi lipastaskujen löytäminen näillä on hivenen haastavaa. Liipasin ja liipasin kaarikokonaisuus on hyvä. Liipasu on yksitoimisena ihan selkeä ja riittävän sanotaanko napakka, mutta riittävän myöskin sanotaanko veto. Liipasin vastukselta oli riittävän pieni. Liipasin kaari on mukavasti laajennettu siten, että sanotaanko paksummallakin talvitumpulla, niin etusormi mahtuu kaaren sisään ja laukaisemaan aseen. Varmistimessa on erinomaista se, että aseen voi varmistaa myös lataamattomana toisin kuin normaalisti AR-tyyppisissä aseissa. Aseen perä on kokonaisuudessaan niin toimiva kokonaisuus. Talvisaikaan alumiini, niin kuin kaikissa muissakin näissä teleskooppisissa arskoissa, niin alumiini pikkusen tuppaa sanotaan tuntumaan kylmältä poskea vasten, jos posken joutuu tuomaan vähän lähemmäs kiikaria. Peräkappale ei ole ehkä tarkkaan ammuntaan ihan täydellisesti sopiva. Tuohon alle menee kyllä mukavasti semmoinen kaljotelkin kokoinen peräpussi, mutta esimerkiksi tukikädellä kannateltaessa tai vedettäessä aseen perää kohti olkapäätä, niin perä ei ole sitä nimenomaisesti
sitä varten tarkoitettu eikä suunniteltu. Myöskään aseen perässä ei ole valitettavasti esimerkiksi QD-kiinnityskohtia, vaan hiinakiinnitysten osalta HK:lla ollaan aika lailla sidoksissa tähän aseen perän tyvessä oleviin molemminpuolisiin hiinalenkkeihin. Tästä varmasti saa hiihnän pujotettua läpi ja sillä tavalla sen saa tuon aseen perän ympärille, mutta kiinnitysmahdollisuuksia voisi olla kyllä enemmän jo jos tämä on se valmistettu vuonna 2016 tai 2017, niin olisi ollut toivottavaa, että myös perässä olisi enemmän hiinakiinnitysmahdollisuuksia. Käännetään vielä toisin päin. Virityskahva on jämäkän tuntunen ja siitä ei ole ihmeempää. Siinä on pidennetty tuo lukituskahva, joten se onnistuu myöskin yhdellä, tai siis sanotaanko pelkästään vasemmalta puolelta virittää, ja erityisesti kiväärikaukoputkin kanssa, niin se on tarpeellinen palanen tässä kokonaisuudessa. Ja kuten jo mainitsin, kiitämme vasemmanpuoleista Lippaan Vapautin Salpaa. Aseen kahvakulma on vähän käyttäjän mausta kiinni. Itse en välttämättä ole HK:n pistoolikahvojen suurin ystävä. Johtuu ehkä vähän isompikokoisesta kämmenestä. Tykkäisin, että tuossa kämmenen pohjassa olisi pikkusen isompi kahva, mitä puristaa. Mutta en valita. Ihan hyvän otteen saa, erityisesti karhennosten ansiosta. Kiikarista tai etujaloista niin en tässä kohtaa ota sen kummempaa kantaa, niihin palataan myöhemmissä videoissa ja vertaillaan niitä muihin kilpailijoihinsa. Kiitoksia mielenkiinnosta. Palataan taas radalle, pysytään piilossa ja ammutaan tarkkoja osumia.